ulkona on tosi kaunista. Niin tyyntä, niin rauhallista, niin... Pois tieltä! Niin Conradia. Emma, ootko tulossa ulos? Joo, mutta onko ihan pakko pukea tää kaikki päälle? Luota muhun, tuu tarvitsemaan sitä. Ulkona on kylmä. Tuu jo. Okei. Mihin kaikki nurmikko katos? Lumi on peittänyt sen. Eikö olekin ihmeellistä? Joo, lumi on pehmeää. Siitä voi tehdä lumipalloja. Pomppupallo! Häh? Miksei se pomppinut? Lumipallot ei pompi, höpsö. Me näytetään, miten niillä leikitään. Lumipallosota! Hyvin osui. Ei osunut muhun! Vau! Nättiä. Jokainen lumihiutale on erilainen ja ainutlaatuinen, ihan kuin mekin. Saipas! Tule takaisin. Te ootte mun erityiset lumihiutaleet. Emma, tule leikkimään. Katso mun hiutaleita, Teddy. Mä tuun ihan kohta. Kiitos! Jep! Missä mun lumihiutaleet on? Sun lumihiutaleet sulaneet. Sulaneet, mut sun piti katsoa niitä. Katselin kyllä. Ne oli tosi erityisiä niin kauan kuin ne oli. Mut mä halusin ne ikuisesti. No, jos ne ois ikuisia, ne ei ois enää erityisiä. Kyllä ne olis. Anna mä näytän, mitä tarkoitan. Mennään, leikitään, matkataan yhdessä. Miksi me ollaan mun huoneessa? Ootko koskaan sanonut sängyllesi, että rakastat sitä? En. No, se johtuu siitä, että se on aina huoneessasi. Mut jos se yhtäkkiä katoais. Mut mitä? Missä mä nukkuisin? Mä en tykkää huoneestani näin. Leikkaa takaisin. Älä mene enää mihinkään. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Kyllä. Joten voinko saada lumihiutaleeni takaisin? Se ei ollut se pointti. Kokeillaan jotain muuta. Sä rakastaa, mitä sul on. Oli sitä vähän tai näin paljon. Iso tai pieni sydän yhtä käy. Meissä on rakkautta joka päivä. Arvostetaan keitä ollaan. Mistä tullaan, minne mennään, jo kauas mennään. Iso tai pieni sydän yhtä käy. Meissä on rakkautta joka päivä. Ja jos suosikki katoaa ennen kuin oot valmis, niin rakastettiin niin paljon kuin pystyttiin. Arvostettiin joka hetke jo. Elämä on hyvää. Sä rakastaa, mitä sul on. Oli sitä vähän tai näin paljon. Iso tai pieni sydän yhtä käy. Meissä on rakkautta joka päivä. Meissä on rakkautta joka päivä. Mitä?
Vain rakastan sua niin paljon kuin pystyn. Älä lähde, okei? En lähde, Emma. En lähde.